Ja valmiina starttiin siellä. Vihreä lippu. Kilpailujohtaja kävelee rauhallisesti pois alta ja sen jälkeen tulee 15 sekunnin taulu. Kuskit ovat valmiina. Suomi kaatuu aivan hetken kuluttua ja ensimmäisen kierroksen jälkeen voidaan nähdä, kuka tämän ensimmäisen erän menee johtoon. Nyt 10 minuuttia ja 2 kierrosta ja lähdetään. Ja niin, kuka meni johtoon, tuosta nähdään. Saadaan tähän tietokoneeseen nää, niin pystytään kertomaan tarkemmin. Menee sen verran nopeasti toisesta ohi. Ja täällä on siis useita luokkia, niin kuin sanoit, pienempiä luokkia ja jokainen on melkein saamassa jotain palkintoakin. Ja 62 on Ari Lahti, joka johtaa tätä hommaa. Timo ja näin me ruvetaan saamaan myöskin tietokoneen nämä tiedot, kun ensimmäinen tiedot tulee täyteen. Ja näin me näemme, kuka siellä se johtaa ja kuka on toinen. Tai johtajahan me jo selvitettiin, mutta seuraavat numerot täytyy katsoa tarkemmin. Eli Ari Lahti siis tällä hetkellä johtopaikalla. Ja rajanumero 62, 109 tai kuitenkaan pitää hyvää katsostilaa. Eroa on jonkun verran, kuitenkin paljon alkaa eroa, ei oikein hirveästi muutamia sekunteja. Sen jälkeen kolmantena on numero 28 Tapio Mattila. Ja hänellä on sitten eroa. Paras kierros oli, no joo, ei vielä saattu kierron aikaa tietenkään, kun ei ole ihan loppuun aika menty. Neljäntenä on 53 Jouni Huutti. Viidentenä Markku Ojanen numero 61, sitten kuudentena 471 Jatte Laaksonen, seitsemäntenä nyt uskokaa tämän jälkeen myöskin naiskuljettaja huomioikaa tämä numero 905 sinisellä paidallaan kulkee siellä hienosti Esmeralda Westerinen mukana, ainoa naisosanottaja tietääkseni tänään tässä koko hommassa. Ja Sami Jäni on sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, koska hän itsekin tiesi, että tällä pelillä ei tietenkään kärkeen päästä. Hyvä yritys kuitenkin kaikilla, katsotaan pääseekö kukaan valittamaan Ari Lahtea. Ei kai kivekäs yrittää tietenkin, kun hän on lähempänä, mutta ei riittävästi. Kärki tulee edelleen meidän kohdalle tällä hetkellä. Ihan sama järjestelmä. Suuri ero vielä kaiken lisäksi 105 ja sitten seuraavana. Pitää edelleenkin johtopaikkaa halussaan hänellä. Ja katsotaan paljonko on minuuttia kulunut. Tällä hetkellä se oli siis 10 minuuttia kaiken kaikkiaan aikaan. Ja sitten ne kuuluu 2 viimeistä kierrosta. No ihan kärkeen ei taida enää kukaan päästä, ellei jotain vahinkoa tapahdu siellä johtavalle Ari Lahdelle, joka ajaa siis numerolla 60. Tapa etsiä tuo Esmeralda sieltä, hän on siis numerolla 905 ja se vaalean sininen paita päällä ja siellä pornotaan menemään numero 906 ja no tällä hetkellä viidentenä. Joka oli vielä tulla kierroksella ohitettua yhtään, mutta sitä ei odotettiin, että tässä 10 kierroksen aikana nämä ovat pienemmät teolliset pyörät, niin voi olla joutua ohitettavaksi, mutta se ei ole suurta merkitystä, koska erot on tietenkin suuret.
seuraavana vähän enemmän vauhtia. Yrittää saada lisää kiinni itse asiassa ihan selvästi. Vähän korjattelee ja vielä sitten rajapeliä. Sen jälkeen on nyt siirryttä. Tietokone toimii hienosti ja puhutaan tahdissa, koska muutenhan näitä on vähän vaikea seurata, jos ei ole semmoista nettiä. Ennen vanhaa kun ei ollut, niin piti olla 3-4 ukkoa tässä kuuluttaja mukana, että puhuttiin vähän tahdissa, että kuka johtaa niin edelleen. Mutta maailma on mennyt paremmin eteenpäin ja tietokone kertoo ihan tarkalleen, mitä mennään. Ei tarvitse veikkailla, eikä olla epävarma. Joka on sitten kaiken kaikkiaan selviä voittoja, varsinkin luokkavoittajat, niin se... Täytyy kääntää katsottelemaan maalialueelle, että mitä täällä oikein tapahtuu. Ja siinä Ari Lahti menee edelleenkin. Tästä mulla lukee paastaa. Vielä jatketaan matkaa. Ei olla ihan vielä. Suoraan odottelen maailman. Ilma tarkkaan. Hyvin hyppää kaikki yleensä. Hän on kyllä ihmeellistä, että ei päästä kiinni ihan ykköseen. Hän on tuossa kakkosen tällä hetkellä kovassa vauhdissa menossa. Jonka me ruvetaan heiluttamaan pallistua. Ei vielä ihan heiluttaja lähti jo alueelle. Ei paljon tuolla. Kassarin ruuturin tuolla huppurilla, niin on yleensä nähdään vielä paremmin. Tässä ja kierros vielä. Sitten selvittämäkin on. Kaikki selviää, kun katselee ja ohjaa tänne ohjaa. Yhden kerran lähtee ja sen jälkeen odotellaan seuraavaa erää tänne. Uudet kuskit, uudet kaidot, uudet moskarit. Ei hyvä tuolla ruuturin kädille. Ja näin me päästiin. Ja saatiin voittaja. Hän on siis 1.62 Ari Lahti. Ja kakkosena sai Kivenkäs, sitten kolmantena Jouni Hultti. Neljäntenä, uskokaa tai älkää, Esmeralda Westerinen. Voisiko saada erikseen naisille palkinnon? Voisi saada kyllä. Ja kilpailujohtaja siellä heiluttelee ruutulippua ja on iloisen näköinen. Kaikki meni taiteen sääntöjen mukaisesti. Seuraavana odotellaan, että maaliin vielä Tapio Mattilaa. Tapio vetää viimeiset kurvat sieltä jalkamaasta. Tullaan maaliin ja tullaan. Vantaa moottorikerran tuolta meitä päin.
Ennen vanhaa ajettiin Ruskeasannalla ja nyt ajetaan Lavanossa, jossa oli edellinen MM-osakilpailu. Ajettiin Suomessa. Se oli saanut paljon katsojia, minäkin olin katsonut. Näin tulee ystäväni Sami Jänyskieltä. Kun mä olin stadikundi eli pikkupoika, niin mulla oli tuommoinen samanlainen Z. Pääsin just Ruskean sanan hiekkamontusta ylös. Olisiko 25 heppaa tai jotain tällaista. No niin, tää on tässä muutama vielä tulee ja sitten lähdetään hakemaan uusia papereita ja uusia juonia. Saadaan seuraava luokka lähtöön. Se on jälleen 10 minuuttia ja 2 kierrosta.